muistan kuinka hiivin on. Huomenta. Huomenta. Nukuitko hyvin? No en tietenkään. Otatko kahvia? Kuules tyttö, älä sinä nyt. Otatko? Tää on sitten laina. Tää on sitten laina. Se on varttia vaille. Mauda Sampo. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Minäkin rakastan sinua. Mä rakastan sua. Joku on puukottanut mua. Puukotti mua. Sua liikaa. Pate ei nyt saa kuolla siellä sohvalla. Mennä. Sit lähe. Pärjät sä? Enköhän mä pärjää. Pärjät sä? Anna mun sitra. Mentin pimppi paljaana bailaamaan. Mutsi on duunimatkolla, niin mä oon varmaan vaan duunimatkolla, niin mä oon varmaan duunimatkolla. No Hynynen, moi. Sä olet mun No mä oon tällä hetkellä Valtiohotellissa. No mä oon tällä hetkellä teidän ylhäisyytenne. No mä oon tällä hetkellä melkoinen nainen. Eikö se oo vähän Taneli? No ehkä mä sit oon vähän Taneli! Mut eipä hän oo Mustami! Vittu, nyt mä oon sekoisin. Joo, tänne tarvii ambulanssi. Mistä apua saa? Hei, Sampo mies. Hei, musta mies. Ottaako nuori sun olutta? Vai pilveä kenties tai... Ei summa ja illu vähin. Ootko sä nyt hyvä mies? Se on ihan lopullisesti. Sano niille vaikka, että... 10 euroa on mun viimeinen tarjous. Ottakaa tai jättäkää. Tori, faija ei päästä kaks suuntaisiin meiltä. Hei, kartaista oppisopimusta. Selvä. Minä täytän tulla. Eikö toi vähän syy? Olisiko sinulla tarjolla kenties makua? Mä huudan sulle. Sä voit siitä nauttia, kun kuella. Isäni oli analogimies. Tiesitkö sä mukaan 15-vuotiaan mitä? No ei se nyt varmaan ihan niin joo. No on! Se kuoli. No tää nyt on vaan tällainen väliaikainen ratkaisu. Ei Utaina Eetu, kun tää on sumalainen. Parasta, että sä nyt vaan lähet. Mikähän toi sun lässyttäminen? Ei. Se on herkkulääkettä. Huomaat sen olevan liiankin